Arvoisa rehtori ja hyvät kuulijat, mistä terveystaloustieteessä on oikeastaan kyse? Terveystaloustiede on taloustieteiden soveltamista sosiaali- ja terveydenhuollossa. Terveystaloustiede tutkii aika lailla samanlaisia asioita kuin taloustiedekin, tehokkuuden, vaikuttavuuden, tuotannon arvon, erilaisten järjestämistapojen ja terveyden kysynnän ilmiöitä. Olen tässä nostanut toisena asiana terveystaloustieteen rinnalle systeemiajattelun, ja siihen on hyviä syitä. Ensinnäkin mun oma taustani on aikoinaan väitellyt systeemianalyysin ja operaatiotutkimuksen laitoksella teknillisessä korkeakoulussa, mutta erityisesti siitä syystä, että systeemiajattelu ja systeemianalyysin tuomat mallit tarjoavat hyviä lähtökohtia erilaisten monimutkaisten ilmiöiden tarkasteluun. Ja sosiaali- ja terveydenhuolto on tällainen monimutkainen kompleksisysteemi, jossa erilaisten järjestelmien osia ja niiden suhteita sekä syy-seuraussuhteita, vuorovaikutuksia voi olla hyödyllistä tarkastella tällaisen systeemianalyyttisen ajattelun keinoin. Tässä lyhyessä esityksessäni mä pyrin tuomaan esiin muutamia tämmöisiä metodisia lähtökohtia ja ratkaisuja, jotka ovat osoittautuneet hyödylliseksi terveystaloustieteellisen ja terveydenhuollon palvelujärjestelmän tutkimuksessa. Ohjaisessa kuvassa on pyritty hahmottamaan terveystaloustieteen erilaisia osa-alueita. Ja tämä punaisella ympyröity kuva on oikeastaan niitä alueita, joissa olen omassa tutkimustyössäni erityisesti keskittynyt. Sieltä löytyy kysymykset siitä, mitä terveys on, mikä on terveyden arvo, terveydenhuoltopalvelujen kysyntä, terveydenhuoltopalvelujen tarjonta, näiden arviointi koko järjestelmätasolla. Mutta myös tässä kuvassa nähdään, että terveystaloustiede on oikeastaan ympäröity muiden tieteenalojen kontribuutioilla myös. Me voidaan tunnistaa yhteiskuntatieteet, kansantaloustieteet, systeemi- ja operaatiotutkimus, liiketaloustiede, tuotantotalous, jotka osaltaan oikeastaan toimivat samalla terveydenhuollon tutkimusalalla ja tuovat niin kuin oman näkemyksensä ja kontribuutionsa tähän kokonaisuuteen. No, joka tapauksessa omassa tutkimuksessani olen keskittynyt tähän näihin oikeastaan aika keskeisiin terveydenhuollon kysymyksiin, ja nyt näytän joitakin esimerkkejä siitä, mitä tämä tutkimustoiminta on pitänyt sisällä. Terveystaloustieteen tutkimusalueita niitä voidaan tarkastella koko järjestelmän näkökulmasta, eli hyvin makrotasolla, mutta myös niin kuin yksittäisten sairauksien tai asiakassegmenttien palvelutuotannon näkökulmasta. Eräs tärkeä terveystaloustieteen kysymys on päätöksenteko, millä tavalla tällaista tietoa, kustannusvaikuttavuustietoa ja päätöksentekoa tukevaa informaatiota tulisi hyödyntää. Ja ohjaisessa taulukossa niin me nähdään, että näihin erilaisiin tutkimusalueisiin ja ilmiöihin liittyy ja niihin voidaan soveltaa tällaista systeemistä ajattelutapaa, niitä voisi kutsua ehkä metodeiksi. Palvelujärjestelmän suorituskyky voidaan katsoa niin kuin tuotantoteorian näkökulmasta, hyödyntää erilaisia taloustieteellisiä ekonometrisiä kausaalimalleja, hoitoepisodin lopputuloksiin vaikuttavia tekijöitä voidaan tarkastella erilaisilla mallintamisen menetelmillä.
ja päätöksenteon teoriaa voidaan soveltaa myös erilaisia päätöksenteon malleja, päätöspuita, Markov-päätöksentekoprosessia ja erilaisia optimointimalleja. Eräs keskeinen lähtökohta terveydenhuoltojärjestelmän palvelusysteemin tarkastelussa on katsoa sitä tällaisena tuotantosysteeminä. Ja voidaan ajatella, että terveydenhuolto tai sosiaali- ja terveydenhuolto kokonaisuudessaan on eräänlainen monimutkainen tuotantosysteemi. Ja jotta me kyetään keräämään tietoa siinä tapahtuvista ilmiöistä ja vuorovaikutuksista, niin on hyödyllistä muodostaa jonkunnäköinen analyyttinen malli, joka tässä nyt voidaan kutsua se systeemisenä mallina niistä ilmiöistä ja vuorovaikutussuhteista, jota tässä kompleksisessa systeemissä tapahtuu. Tässä kuvassa on nyt esimerkkinä iäkkäiden hoitojärjestelmä ja siihen liittyvät ilmiöt. Me voidaan havaita ja kerätä empiiristä tietoa ja aineistoa olemassa olevista rekistereistä ja perusjärjestelmistä siitä, miten potilas tai iäkäs asiakas on kulkeutunut tässä sote-järjestelmässä. Me voidaan havaita erilaiset muutokset asumisen tiloissa ja erilaiset sote-palvelujen käytön tapahtumat. Ja nyt kun meillä on olemassa tällainen systeeminen malli, se mahdollistaa tämän asian niin kuin yksinkertaistamisen. Nyt tässä vaiheessa on tärkeää huomauttaa, että jos me tarkastellaan jotain yhtä tämän systeemistä, tässä kuvatun systeemin osa-aluetta, se on itsessään jo aika monimutkainen tuotantoapparaatti, jossa saattaa olla monenlaisia erilaisia tuotannollisia muodeja käytössä. Mutta tämä yksinkertaistaminen mahdollistaa sen, ja toivottavasti seuraavissa esimerkkeissä pystyn osoittamaan tämän, että tällainen tietynlainen analyyttinen ja systemaattinen mallintaminen on hyödyllistä tiedon keräämisessä ja sen ymmärtämisessä. Ihan vastaavanlainen systeemimalli me voidaan rakentaa lasten ja nuorten sote-palvelujen tuotannosysteemistä. Ja tässä vaiheessa kannattaa huomata, että tämä systeeminen malli näyttää aika lailla samanlaiselta. Siinä on samanlaisia osatekijöitä tai osia, erilaisia tiloja ja siirtymiä näiden välillä. Ja periaatteessa koko tämä tuotantojärjestelmä voidaan niin kuin kuvata tämmöisellä tilasiirtymäsysteemillä. Yhtä lailla, kun me voidaan tarkastella erilaisia tiloja ikään kuin tuotannollisena entiteetteinä, niin me voidaan katsoa myös sairauksista johtuvia erilaisia terveydentiloja. Niitäkin voidaan kuvata tiloina. Tässä kuvassa on esimerkkinä eteisvärinä potilaan komplikaatioista johtuvia tilasiirtymiä. Voidaan katsoa, minkälaiset erilaiset komplikaatiot tai ongelmat johtavat ja missä määrin niistä aiheutuu nyt sitten esimerkiksi siirtymiä kotona asumisesta erilaisiin raskaampiin palvelusysteemin tiloihin. Ja kaikki nämä havainnollistamiset perustuvat juuri siihen, että meillä on mahdollisuus seurata potilasta ja määritellä näitä erilaisia tiloja ja suorittaa laskentaa, joka kuvaa meille erilaisten hoitojen ja hoitojärjestelmien lopputuloksia. Seuraavassa kuvassa on tarkasteltu muistisairaiden siirtämistä pitkäaikaishoitoon. Vasemmanpuoleisessa kuvassa me nähdään, miten me pystytään seuraamaan Alzheimer-potilaan keskimääräistä tai suhteellisia osuuksia, minkälaisissa tiloissa tämmöinen alkava muistisairaus, mitä se aiheuttaa keskimäärin tällaiselle seurattavalle kohortille. Voidaan katsoa, kuinka paljon potilaita on yhden vuoden, kahden vuoden kuluessa
itsenäisesti kotona asumassa, kuinka suuri osa on siirtynyt kotihoitoon, kuinka monta prosenttia on siirtynyt pitkäaikaissairaanhoitoon, ympärivuorokautiseen hoitoon ja kuinka paljon on kuollut. Ja yhtä lailla me voidaan myöskin käyttää matemaattisia malleja, ekonometrisiä malleja kuvaamaan ja ennustamaan sitä, että minkälaiset tekijät vaikuttavat näihin siirtymiin. Ja olemassa olevalla tiedolla me voidaan kerryttää arvokasta informaatiota päätöksenteon tueksi. Eräs keskeinen tutkimusalue, jota olemme Suomen Akatemian impro-hankkeessa viime vuosina erityisen innokkaasti tutkineet, se liittyy monisairaiden hoitoon. Ja uskallan jopa väittää, että tämä monisairaiden hoito on strategisesti ehkä keskeisin kysymys tulevaisuuden sote-ratkaisussa. Me ollaan kerätty aineistoja, jossa me pystytään koko maan tasolla katsomaan, kuinka suuri osa väestöstä on niin kutsuttuja monisairaita, eli sellaisia henkilöitä, joilla on enemmän kuin kaksi tai useampia pitkäaikaissairauksia samanaikaisesti. Ja nämä monisairaat ovat sellaisia, joista ajan kuluttua tulee niin kutsuttuja palveluiden suurkuluttajia, jotka ovat sitten soten kannalta hyvin kalliita ja rasittavat tätä. Me pystytään hyödyntämällä nyt tätä niin kuin systeemiajattelua, me pystytään myös seuraamaan, että minkälaisia muutoksia väestön monisairastavuudessa tapahtuu ajan kuluessa. Ja oheisessa kuvassa nyt ollaan pystytty katsomaan koko aikuisväestö Suomessa ja jakamaan se sellaisiin alaryhmiin, joissa jossakin ei ole tätä monisairautta, ja ne, jotka eivät ole monisairaita, kuinka millä vauhdilla ne siirtyvät näihin monisairaisiin. Ja me voidaan tarkastella myös vielä erikseen sellaisia alaryhmiä, jotka ovat monisairaita ja ovat tietyllä tavalla riskipotilaita siinä mielessä, että ne siirtyvät näihin hyvin kalliisiin hoitoihin. Ja me nähdään, että tässä tapahtuu melkoista muutosta jopa kahden vuoden kuluessa. Suuri joukko suomalaisia siirtyy tällaisesta ei-monisairaasta tilasta monisairaaksi. Ja tulevaisuuden soten ratkaisujen kannalta on tärkeää löytää sellaisia keinoja, joilla näitä prosesseja pystytään hidastamaan. Se on oikeastaan ehkä kaikkein keskeisin. Seuraavassa kuvassa on tarkasteltu nyt yhtä potilasryhmää, uniapneapotilaita. Ja tämän uniapneapotilaan kustannuksia, jotka ovat aiheutuneet nyt sitten erikoissairaanhoidon perusterveydenhoidoista. Me voidaan tunnistaa näitä monisairaita ja perusmuotoisia, mutta me voidaan myös, koska meillä on kertynyt alueellista tietoa, me voidaan tarkastella erilaisten hyvinvointialueiden tai sairaanhoitopiirien suoriutumiskykyä nyt sitten kustannusten tai vaikuttavuuden näkökulmasta. Tässä esimerkissä ollaan vertailtu kolme erilaista sote-aluetta integroitua, kokonaisulkoistettua ja niin kutsuttua standardimalleja. Ja kuten tämä kuva osoittaa, niin jos me tarkastellaan monisairaita tai ei-monisairaita tai kontrolliryhmiä, löytyy kiintoisia eroja näiden eri järjestämistapojen välillä. Ja Suomen Akatemian tutkimuksessa meillä on tarkoitus jatkaa näiden erilaisten
järjestämismallien vertailua kustannusten ja vaikuttavuuden mielessä. Ja tässä kaikessa auttaa nämä edellä mainitut systemaattiset ja systeemiset lähestymistavat, joilla me saadaan nämä valtavat tietomassat analysoitua nyt sitten palvelemaan päätöksentekoa. Tässä on vielä viimeisenä esimerkkinä on aiheena kustannusvaikuttavuus ja kustannusvaikuttavuus eräänlaisessa preventiivisessä interventiossa, joka on terveysvalmennus. Ja tässä vasemmanpuoleisessa kuvissa niin me ollaan tutkittu, millä tavalla tällainen preventiivinen terveysvalmennus, minkälaisia niin kuin kustannusvaikuttavuutta sillä on lyhyen aikavälin mittauksissa. Tämä on hyvin tyypillinen tapa seurata ehkä vuoden parin verran erilaisten interventioiden hyötyjä ja kustannuksia, mutta usein näissä preventiivisissä järjestelyissä tai interventioissa tarvitaan pidemmän aikavälin laskentaa. Ja miten me nyt sitten kyetään tekemään sellaista laskentaa, jossa me seurataan pitkällä aikavälillä sekä kustannuksia että vaikuttavuutta. Siinä joudutaan yhdistelemään juuri näitä edellä mainittuja systeemianalyysin ja metodologian lähestymistapoja, jotta me saadaan tästä empiirisestä aineistosta muodostettua näkymä siitä, minkälaista kustannusta ja vaikutusta nyt saadaan tällaisella pidemmän aikavälin tarkastelulla. Tämä hyödyttää nyt muun muassa siinä, että me voidaan arvioida sitä, minkälainen arvo erilaisilla interventioilla mahdollisesti voi olla ja miten tämä arvo voi muuttua nyt sitten, jos me muutetaan tätä tarkastelun aikaväliä. Modernit vaikuttavuusperusteiset kompensaatiomallit nojaa siihen tai niiden käyttö, että meillä on jonkinlaista ymmärrystä siitä, minkälaisia hyötyjä ja kustannuksia on odotettavissa ainakin keskipitkällä aikavälillä. Ja tällaiset laskennat auttavat myös sitten konstruoimaan sellaisia riskinjakomalleja tai vaikuttavuusperusteisia kompensaatiomalleja, jotka voivat tuoda sitten uudenlaisia ratkaisuja esimerkiksi soten rahoituksen ja uusien innovaatioiden käyttöönottoon. Hyvät kuulijat, tässä näytin joitakin esimerkkejä menossa olevista tutkimuksista ja näiden teemojen ympärillä tulen jatkossakin jatkamaan tutkimusta Itä-Suomen yliopistossa ja myöskin käyttämään näitä esimerkkejä opetuksessani. Kiitos.